Vahvan pompun jälkeen markkina on lähtenyt pieneen luisuun. Nyt oikeastaan tarvittaisiin sitten vetoapua tuloksista, joten katsotaan tämänhetkistä tuloskautta. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Tällä hetkellä on vähän ne ikävä kombo markkinoilla päällä, että siellä osakemarkkina tulee alaspäin, bondit tulee alaspäin ja samaan aikaan myös dollari tulee vähän alaspäin, niin minkä takia tämmöinen tilanne meille on tullut tähän käsille? Se on hyvä kysymys ja siihen on ehkä niin kuin erilaisia spekulaatioita tässä vaiheessa, mutta ei välttämättä semmoista niin varmaa vastausta siitä, että minkä takia näin tapahtuu tällä hetkellä. Tämä on aika poikkeuksellinen tilanne siinä mielessä, että yleensä nämä kolme asiaa ei tapahdu yhtä aikaa. Eli usein kun me nähdään osakemarkkinoilla laskua tai vahvempi semmoinen stressitilanne, niin yleensä turvasatama, eli velkakirjat, ne on silloin yleensä nousussa, koska niille on silloin kysyntää. Samoin myös dollarin arvon lasku ei yleensä korreloi osakemarkkinoiden laskun kanssa. Et jos katsoo vaikka vuoden 2022 karhumarkkinaa, niin silloin dollari nimenomaan vahvistui sen karhumarkkinan aikana. Et yleensä se tapaa olemaan ennemminkin niin päin. Et siinä mielessä on aika poikkeuksellinen tilanne, ja osittain tätä ehkä voi niin kuin yleisesti selittää sillä, että amerikkalaiset finanssimarkkinat ei ole tällä hetkellä kovin kuumaa tavaraa ja ulkomaiset sijoittajat ehkä vetää varojaan pois sieltä. Kysymys onkin sitten, että kuinka kauan tämmöistä voi jatkuu. Ja siihen onkin varmaan sitten niin kuin monia erilaisia vastauksia, mutta mikä niistä on oikein, niin on se tärkeä kysymys. Ja ehkä tässä on niin kuin tärkeää, että tästä eteenpäin seurata sitä, että kuinka tämä kolmen kombo kehittyy. Ja nimenomaan, jos tämä niin kuin jatkuu tämä sama kehitys tässä pidempään, niin siitä voi vetää ehkä sitten hieman huolestuttavampia johtopäätöksiä siitä tilanteesta ja ehkä sen vakavuudesta myös niin kuin kokonaisuutena. Ja nimenomaan toi velkakirjojen lasku samaan aikaan, kun osakemarkkinat laskee, niin se on aika huolestuttavaa ja sehän tarkoittaa kääntää myös sitä, että se korkotaso silloin nousee, kun ne velkakirjojen arvot laskee. Ja se myös tuo painetta samaan aikaan tonne korkopuolelle ja koko talouteen. No nyt sitten kun raha etsii sitä uutta turvasatamaa, koska selkeästi jenkkibondit ei sitä ainakaan tällä hetkellä ole, niin ainakin kulta raketoi tällä hetkellä ja Bitcoin kanssa oli eilen esimerkiksi nousussa, vaikka muu markkina meni alaspäin. Just näin. Eli toikin periaatteessa alleviivaa sitä, että tällä hetkellä nähdään siellä jenkkifinanssimailmassa riskejä ja haetaan jostain muualta semmoista turvallista paikkaa, turvasatamaa, mihin niitä rahoja voi laittaa parkkiin ainakin vähäksi aikaa. Lähdetään tällä kertaa graafeilta vähän eri suunnasta liikkeelle. Ei olla hirveästi katsottu näitä valuuttapareja täällä TC-puolella, mutta nyt kun nähdään selkeästi isoa liikettä siellä myös, niin otetaan tästä tämmöinen USA-dollari-indeksi nyt katsasteluun. Ja tässä tosiaan verrataan sitä, että miten USA-dollari vertautuu semmoiseen valuuttakoriin, missä nyt on sitten useampia isosti käytettyjä muita valuuttoja. Just näin. Ja tässä nähdään, että kuinka vahvasti tämä on laskenut täältä tämän vuoden alkupuolelta. Eli jos laitetaan prosentteja tälle laskulle, niin puhutaan yli 10% laskusta. Ja tässä näkee, kuinka ikään kuin stabiili tämä indeksi on ollut tässä viimeiset pari vuotta vuoden 2023-2024 ajan. Eli se ennemminkin heiluu tuommoisessa aika pienessä rangeissa ja sitä kautta ikään kuin valuutoilla ei ole niin isoa vaikutusta tuohon markkinaan tai edes tuonne niin kuin talouden puolelle. Mutta kun nähdään lyhyessä ajassa isoja muutoksia täällä globaalissa reservivaluutassa, niin yleensä se taas aiheuttaa semmoista niin kuin epävarmuutta koko markkinaan. Ja tämä on niin kuin se ongelma, nimenomaan se niin kuin muutoksen nopeus, mitä tässä ollaan nähty ihan viimeisen parin kuukauden aikana, todella iso liike täällä valuuttamarkkinoilla. Ja periaatteessa osittain samaahan me nähtiin silloin tosiaan vuoden 2022, mikä näkyy täällä vasemmassa reunassa. Eli täältä niin kuin vuoden alusta 2022 noustiin tonne oikeastaan syksyn loppupuolelle. Eli samaan aikaan, kun osakemarkkina laski vahvasti, niin nähtiin isoa liikettä viimeksi täällä valuuttapuolella. Ja nimenomaan, kuten sanoin tuossa aikaisemmin, niin yleensä toi dollarin vahvistuminen liittyy siihen osakemarkkinoiden laskuun, ja sen takia tämä onkin aika poikkeuksellinen tilanne, että ollaan nähty nyt niin vahvaa laskua täällä dollarin puolella, ja silti osakemarkkinat on laskenut.
Ja nyt kun me ollaan täällä Suomessa ja meillä on eurot käytössä kumminkin jokapäiväisessä elämässä, ja kun me sijoitetaan meidän euroja nyt sitten jenkkimarkkinalle, niin se on totta kai siinä mielessä vähän nihkeä tilanne, että nyt me otetaan turpaan myös siellä valuuttapuolella, eli ei se, että pelkästään osakekurssit laskee, vaan sitten että saadaan lisäbonuksena siihen päälle vielä sitten kunnon turskat, koska nyt oltiin nähty vaikka tämä 10 pinnan lasku tuossa dollari-indeksissä. Just näin. Ja nyt kun pyöräytetään näin päin, että katsotaan nimenomaan euron näkökulmasta, niin sitten me nähdään ikään kuin tämä käänteisenä tämä graafi, eli nähdään, että euro on selkeästi vahvistunut tuolta vuoden alusta, missä käytiin vaan noin 1,02 dollarissa euroa vasten, niin nyt saa yhdellä eurolla jo 1,15 dollaria. Eli täällä tosiaankin tuo liike on ollut erittäin vahva ja vuoden alusta se on 11%, mutta tuolta ihan pohjista tuonne huippuhintojen peräti 13% vähän päälle. Mikä tarkoittaa tosiaankin sitä, että eurosijoittajalle, jolla on vahvasti tai paljon sijoituksia tuolla Jenkeissä, niin tässä on tullut nyt niin kuin kahta kautta todella paljon turskaa sinne salkkuun, ja se varmasti niin kuin näkyy nytten ihan eri tavalla ihmisten salkuissa kuin vaikka tosiaan silloin vuonna 2022, jolloin me nähtiin, että SP500-indeksi laski sen 27% sieltä huipusta sinne pohjiin, mutta sitten samaan aikaan periaatteessa eurosijoittaja voitti sen euron heikentymisen kautta. Eli samaan aikaan ne dollarisijoitukset vahvistu siellä, mikä pienensi sitä turskaa, mikä sinne salkkuihin tuli silloin sen karhumarkkinan aikana. Ja nyt mennään sitten taas niin kuin täysin toisinpäin. Eli samaan aikaan osakemarkkina laskee Jenkeissä ja samaan aikaan sen dollarin arvo vähenee, jolloin siitä tulee kahta kautta sitä tappiota. Ja siinä mielessä itse asiassa tämä nyt viimeisen 2 kuukauden aikana nähty lasku on niin kuin indeksitasollakin yhtä suuri tai jopa suurempi kuin mikä se koko 22 karhumarkkina oli. Ja tämä on myös osunut tuonne oman salkun puolelle, eli käytännössä iso osa salkun käteisestä on dollarimääräisessä, joko käteisessä tai sitten osakkeissa, mikä tarkoittaa sitä, että se hitti on tullut sinne salkun puolelle ja puhutaan niin kuin melkein 10% laskusta pelkästään tämän valuuttakurssin muutoksen takia, mitä tässä ollaan nähty viimeisen 2 kuukauden aikana. No mutta sitten jos otetaan siitä 3 kombon jonosta seuraava potilas sisään, siellä oli bondit, niin nekin jatkaa laskua ilmeisesti edelleen. Joo, eli bondien arvot jatkaa laskussa, mikä tarkoittaa sitä, että nämä korot on ollut nousussa täällä. Ja se vahva lasku, mikä me nähtiin ensin noiden tariffiuutisten jälkeen, niin se pomppu on jossain määrin jatkunut täällä. Se ei näy ihan niin hyvin täällä 10-vuotisen puolella, mutta etenkin tuo 30-vuotinen, johon esimerkiksi kaikki jenkkien asuntolainat on suurimmalta osin sidottu, niin täällä tämä pomppu jatkuu vahvempana. Ja jos tosiaankin zoomataan ulos ja katsotaan viime vuosien huippua, mikä täällä 30-vuotisessa on ollut tuossa 5% kohdilla, ihan maksimissaan käytiin tuolla tasolla 5,18. Eli tämä on niin kuin huolestuttavaa, että tämä käytännössä on tässä viime vuosien huipussa kuitenkin tällä hetkellä. Ja sitä kautta etenkin sinne niin kuin asuntomarkkinan puolelle tällä on isompia vaikutuksia, jos tämä jää korkeammalle. Ja sen takia ehkä niin kuin tällä hetkellä kannattaa seurata jopa tarkemmin 30-vuotista kuin 10-vuotista, koska täällä niin kuin ikään kuin tämä stressi tuntuu näkyvän, koska tällä puolella tämä tilanne tuntuu näkyvän vielä ehkä vahvemmin kuin tuolla 10-vuotisen puolella. Ikään kuin tätä kautta tai tätä seuraamalla voi saada niin kuin paremman kuvan siitä ikään kuin bondimarkkinastressistä, mikä tuolla on tällä hetkellä tuolla markkinassa. Ja jos tämä tosiaankin jatkaisi tuosta yli 5%, niin voi olettaa, että sillä olisi vaikutuksia myös tuonne osakemarkkinaan negatiivisesti. Me kun ollaan nyt 10- ja 30-vuotisia korkoja katteltu täällä TC:ssä aikaisemminkin, niin eikö se silloin suurin piirtein tuo 5 pinnan raja ollut se semmoinen vaaravyöhyke, että jos siitä lähdetään niin kuin yläpuolelle vetelee, niin sen jälkeen tavallaan tulee se semmoinen niin kuin selkeä ehkä paniikkimarkkinoille, koska silloin ollaan taas uuden äärellä. Meillä on tavallaan jonkinnäköiset Excelit voitu jo pistää sillain pyörimään sen suhteen, että korot on nyt tällä tasolla, mutta jos me mennäänkin sitä tietystä rangeista ulkopuolelle, niin ollaan tavallaan sellaisella no man's landilla, missä kukaan ei oikeastaan tiedä, että miten vaikka yritykset reagoisi. Kyllä, eli 5% rajaa kannattaa pitää silmällä niin 10-vuotisen kuin 30-vuotisen kohdalla, ja niin kuin nähdään, niin tosiaankin ollaan hyvin lähellä sitä 5% jo tuolla 30-vuotiaassa. No, siirrytään sitten vielä siihen 3. kohtaan, eli sinne osakemarkkinapuolelle, ja täällä tosiaankin viime jakson kuvauksen jälkeen ollaan nähty vähän vahvempaa laskua taas alaspäin, ja tuossa käytännössä hyvin näkyy toi
20 EMA, eli se usein näissä vahvoissa laskutrendeissä on se, joka hintaa painaa alaspäin. Ja viime viikollakin taisi olla puhetta siitä, että tuossa on niin kuin yksi riski, että toi 20 EMA, kun se osuu tuohon hintaan, niin se saa painettua markkinaa alaspäin, ja näin on tällä hetkellä käynyt. Jos miettii prosentuaalisesti tuolta niin kuin ihan huipusta, minne pompattiin, ja missä käytiin eilen maanantaina, kun Jenkeissä oltiin pääsiäisenäkin auki, niin tuommoinen 7% ollaan tultu alaspäin sieltä. Ja se on aika niin kuin, aletaan olla aika maksimeissa siinä, että missä sen haluisi käyvän alempana, jos miettii sitä, että oltaisiin tekemästä korkeampaa pohjaa kuitenkin suhteessa siihen sen paniikkimaanantain pohjaan. Toinen tapa tätä voisi olla katsoa nimenomaan Fibonaccijen kautta, eli missä olisi ikään kuin se korjauksen niin kuin normaali taso, ja tässä periaatteessa ollaan vielä niin kuin ihan OK-tasoilla. Eli jos katsoo näiden viime kynttilöiden kehujen kautta tätä, niin käytännössä 50% Fibonacilla, että käytännössä se maksimi, missä haluttaisiin, että tämä markkina kävisi, olisi sitten tuolla alemmalla Fibonacci-tasolla, eli tuolla 61,8% Fibonacilla. Eli periaatteessa pikkasen olisi vielä laskuvaraa, mutta näitä tasoilta pikkuhiljaa se tukea pitäisi alkaa löytymään, jos markkina tosiaankin haluaa mennä ylöspäin. Ja niin kuin se perusskenaario edelleenkin mulla on se, että ollaan menossa ylöspäin, kun tästä mennään viikkoja eteenpäin, eli tosiaan sinne toukokuun puoliväliin, niin oma targetti edelleenkin olisi tuolla 5700, ja mikään ei sinällään saa muuttunut tässä, mutta kyllä tässä niinku riskejä toki tässä markkinassa on tällä hetkellä, että tässä nähtiin, että 20 lähti painamaan hintaa alaspäin, ja tosiaan toi, mitä tuolla tapahtuu bondimarkkinalla ja valuuttamarkkinalla tällä hetkellä, niin ei ole hirveän positiivista kehitystä, ja se olisi semmoista kehitystä, että me ei ainakaan haluta nähdä, että se voimistuu ja vahvistuu vielä entisestään, koska se voi kyllä aiheuttaa painetta sitten taas tänne osakemarkkinan puolelle myös. SP500 sen päiväkynttilöllähän nyt on semmoinen jännittävä tilanne siinä mielessä ainakin teknistä analyysiä kattoville, että siellä on tämmöinen kuoleman risti tullut ikään kuin esiin, eli kun tämä 50 liukuva menee 200 liukuvan läpi nimenomaan ylhäältä alaspäin, eli ollaan laskutrendissä, mutta silloin kun saadaan vielä tämä risteymä sinne, niin silloin teknisen analyysin mukana ainakin pitäisi olla ikään kuin huono tilanne siinä mielessä, että lasku saattaa jopa jatkuu. Ehdottomasti, ja tämä liittyy just siihen, että kun hinta on mennyt sen 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle, ja sitä ikään kuin tulee vielä vahvistamaan se, että myös se 50 liukuva kääntyy sen alapuolelle, niin ne on semmoisia tilanteita teknisen analyysin näkökulmasta, missä niin kuin markkina on ehkä kaikista heikoimmillaan. No tässä on se ero vaan, että niin kuin ollaan nähty, niin Jenkki-indeksit on ollut todella resilienttejä kaikille laskuille. Ja yleensä kaikista laskuista on pompattu aika nopeasti nousuun. Niin sen takia, jos miettii niin kuin kokonaisuutena, niin ne indeksit on ollut niin vahvoja, niin yleensä nämä niin kuin teknisen analyysin laskutrendistä kertovat signaalit, niin ei ole välttämättä niin hyviä paikkoja hypätä pois markkinoilta tai shortata niitä markkinoita. Et nämä toimii ehkä paremmin sit niin kuin yksittäisten osakkeiden kohdalla, missä tiedetään, että se mediaaniosakehan on selkeästi heikompi kuin se indeksi, ja niistä voi löytyä niitä pitkiäkin heikkoja periodeja, ja se perustuu sitten ehkä enemmän siihen niin kuin yhtiökohtaiseen tai toimialakohtaiseen tai muihin ongelmiin, jotka saattaa kestää paljon pidempään kuin mitä sitten nähdään indeksissä kokonaisuutena. Ja just näistä tekijöistä johtuen, niin tämmöinen kuoleman risti, mikä tulee siellä niin kuin indeksitasolla, niin ne toimii vain ja ainoastaan luonnollisesti niissä niin kuin pitkissä karhumarkkinoissa, mitä nähdään siellä indeksien puolella. Et jos otetaan vähän statistiikkaa esiin siitä, että mitä niin kuin näiden aikaisempien signaalien kohdalla on tapahtunut, niin nähdään, että käytännössä silloin IT-kuplan puhkeamisen jälkeen sekä finanssikriisissä ne on ollut hyviä myyntipaikkoja. Ja sen jälkeisien kuolemanristisignaalien kohdalla on enemmän kannattanut olla ostamassa, koska vuotta myöhemmin ollaan yleensä oltu pyörästi 20% korkeammalla nimenomaan finanssikriisin jälkeen sitten. Tästä listasta puuttuu vielä toi viimeisin, mikä ollaan saatu, eli silloin vuoden 2022 karhumarkkinan alussa. Silloin se oli periaatteessa ajatuksellisesti ihan ok, eli se saatiin maaliskuussa 2022, ja tiedetään, että se karhumarkkina päättyi vasta lokakuussa 2022. Mutta sitten taas toisaalta, jos katsoo sitä maaliskuuta 2022 ja maaliskuuta 2023, niin silloin oltiin jo maaliskuu 2023 aika samoilla tasoilla kuin silloin, missä saatiin se ikään kuin myyntisignaali. Et ehkä mun vinkki on tässä niin kuin nimenomaan indeksitasolla se, että se voi lyhyellä aikavälillä johtaa siihen markkinan heikkouteen kyllä,
mutta luultavasti sitten taas jos miettii semmoista pidempää edes vuoden periodia, niin se ei ole niin kuin semmoinen signaali, mistä kannattaisi niin kuin olla hirveän huolissaan. Et kuten nähdään, niin parempia ostopaikkoja on melkein ollut silloin, kun ollaan se saatu tässä etenkin finanssikriisin jälkeisessä ajassa, missä meillä on ollut kaikkia näitä keskuspankin elvytyksiä ja valtion elvytyksiä ja niin kuin nollakorkoja ja kaikkea muita, mitä meillä tässä on ollut. Ja en yhtään epäile sitä, että meillä voi niin kuin uusia elvytystyökaluja tässä kyllä löytyy siinä vaiheessa, etenkin kun markkina alkaisi olemaan vielä heikompi tai talous alkaisi olemaan heikompi. No nyt kun tässä alkaa olemaan markkinoilla vähän pientä paniikkia päällä, kun kaikki tulee alas, niin totta kai odotetaan, että keskuspankki tekisi jotain asialle. Pistäisi vähän hätäjarru päälle ja tekisi koroille esimerkiksi jotain, jolloin ehkä saataisiin jonkinnäköistä boostia tuonne, no ensinnäkin talouteen, mutta totta kai niin kuin osakemarkkinalle. Olin näkevinä ainakin, että Trumpi myös vähän sellainen niin kuin ainakin puoliksi kettuili tuolle Powellille siitä, että kuinka hän on Mr. Late tai jotain, että hän on aina tavallaan myöhässä näiden temppujensa kanssa, että hänen pitäisi tulla jotenkin aggressiivisemmin mukaan tähän, niin mitä tästä pitäisi niin kuin ajatella osakesijoittajana, että jos presidenttien myöten tavallaan huudellaan jo keskuspankkiirin perään, että tee jotain? No se ei ole hirveän positiivinen signaali, jos presidentin ja keskuspankin välit on tulehtuneet niin kuin ne ehkä nyt tällä hetkellä näyttää olevan. Ja se, että jos ikään kuin tässä on meillä monta erilaista sotaa käynnissä, kauppasotaa ja muunlaista sotaa, niin jos nyt on jonkunlaista sotaa vielä tässä niin kuin presidentin ja keskuspankin välillä, niin se ei ole tietenkään hyvä uutinen. Ja se periaatteessa voi olla yksi niistä selittävistä tekijöistä, että minkä takia niin kuin tässä on vähän usko koetuksella niihin jenkkien finanssimarkkinoihin, koska keskuspankin pitäisi olla se riippumaton itsenäinen toimija, johon sitten taas niin kuin valtion hallinto ei saisi vaikuttaa millään tavalla. Et periaatteessa Trumpihan menee tuossa jo rajan yli, kun se lähtee kommentoimaan Powellin tekemisiä tai sitä, mitä Powellin pitäisi tällä hetkellä tehdä. No sitten taas toisaalta voi miettiä niin kuin sitä näkökulmaa, että Powellin tämä kausi päättyy vuoden päästä, ja presidenttihän nimittää sitten taas niin kuin seuraavan keskuspankin pääjohtajan, jolloin Trumpilla on mahdollista nimittää ehkä semmoinen toimija, joka olisi niin kuin myötämielisempi näille koronlaskuajatuksille esimerkiksi tällä hetkellä. Ja koska siihen seuraavaan keskuspankkiriin tai siihen pääjohtajaan on aikaa enää vuosi, niin tässä on spekuloitu myös semmoisella, että voisiko Trumpi nimittää ikään kuin etuajassa jo sen seuraavan keskuspankkiirin, jolloin markkina ennemminkin alkaisi katsomaan tämän uuden ja tulevan johtajan kommentteja siitä, että mitä aiotaan tehdä. Ja nimenomaan, jos ne olisi siitä näkökulmasta, että hän sanoo, että hän tulee laskemaan korkoja aggressiivinen, silloinhan siitä tulisi ikään kuin de facto johtaja, koska se kertoo sen Fedin tulevan linjan, koska sillä Powellin kommenteilla ei ole enää niin paljon merkitystä siinä vaiheessa. Etenkin kun mennään vielä vähän lähemmäksi, enää on kyse vain kuukausista siitä, että kuinka kauan toi Powellin kausi on siellä sitten Fedin puolella käynnissä. Mutta vähän monimutkainen soppahan tässä tällä hetkellä käynnissä. Ja toisaalta voi myös sanoa, että jos keskuspankin korkotaso, ohjauskoron taso on tällä hetkellä 4,25%, eli se ei ole lähelläkään sitä neutraalitasoa, mikä ajatellaan, että on ehkä lähempänä siellä 3%, vaan se on selkeästi kiristävä. Ja inflaatio ei ole tällä hetkellä ongelma, eikä edes se tariffeista tuleva pomppu-ongelma, niin kuin ollaan aikaisemmissa jaksoissa käsitelty, niin on niin kuin perusteetonta pitää näin kiristävää korkotasoa tässä näin epävarmassa taloustilanteessa, jolloin pitäisi ennemminkin proaktiivisesti keventää rahapolitiikkaa kohti sitä niin kuin neutraalia tasoa. Et siinä mielessä niin kuin olen samaa mieltä, että korkotason ei pitäisi olla näin korkealla, missä se tällä hetkellä on. Me ollaan täällä TC:ssä puhuttu siitä, että kun siinä on vissi ero, että voidaanko laskea korkoja vai pitääkö laskea korkoja. Nyt ainakin tällä hetkellä tuntuu siltä, että niitä voitaisiin vielä laskea, mutta me koko ajan lähestytään tavallaan sitä pistettä, että niitä täytyy laskea, niin ilmeisesti tässä ei nyt varsinaisesti ole ehkä kiire, mutta joka tapauksessa asialle ehkä pitäisi tehdä jotain. No tässä just tullaan siihen, että mikä on semmoista proaktiivista toimintaa ja mikä on sitten vain reaktiivista toimintaa. Eli sitten kun on ikään kuin pakko ja taloudella menee jo tosi huonosti ja sitten siinä vaiheessa lähdetään laskemaan, niin sitten taas ne viiveet ja vaikutukset niissä kestää, niin kuin tiedetään rahapolitiikaksi, ne ei välity saman tien talouteen, jolloin niitä päätöksiä pitäisi osata tehdä proaktiivisesti jo ennen kuin ikään kuin ollaan heikossa tilanteessa talouden suhteen ja toki niin kuin tilanne on tällä hetkellä niin vaikea ja on monta pyörää tässä pyörimässä, joiden niin kuin yhteisvaikutusta pitäisi osata ajatella. Ja tällä hetkellä keskuspankki on ehkä todennut ennemminkin niin, että ne istuu käsien päällä, koska ne ei tiedä, mitä tulevan pitää tällä hetkellä.
Voisin kuvitella, että yksityissijoittajat on kyllä aika lailla samoilla linjoilla myös tämän rahapolitiikan suhteen, että asialle pitäisi tehdä nyt jotain, koska ilmeisesti kaikki on nyt todella huonosti ja aivan perseestä, koska ei ole ikinä ollut näin pitkää ajanjaksoa, että sentimentti on ollut näin kehno. Jep, eli kun katsotaan amerikkalaisten yksityissijoittajien sentimenttiä, nimenomaan sitä karhusten sijoittajien osuutta, joka odottaa, että muistaakseni kyllä tämän seuraavan 6 kuukauden kehitystä osakemarkkinasta, että se olisi niin kuin todellakin vedetään vessanpöntöstä alaspäin. Nyt 8 viikkoa yli 50% kyselyn vastaajista on ollut sitä mieltä, että lasku olisi luvassa. Ja tosiaankaan näin ei ole tapahtunut kertaakaan tämän 30 vuoden aikana, kun tätä kyselyä on kerätty. Ja tämä on semmoinen, mitä me ollaan seurattu niin kuin monta vuotta täällä, ja harvoin tosiaankin niin kuin näkee tämmöisiä näin äärilukemia. Ja aika usein, kuten tiedetään, niin nämä äärilukemat näissä sentimenttikyselyissä ajoittuu aika hyvin sinne pohjille. Ne ei välttämättä ole päivien eikä ihan viikkojenkaan tarkkuudella just siellä pohjassa, etenkin jos on niin kuin yhtään pidempi kestosta laskua, mutta ne on usein erittäin hyviä aikoja ostaa silloin, kun tehdään todella äärilukemia näissä sentimenttikyselyissä. Tämä on jotenkin käsittämätöntä, että kun meillä on ollut kumminkin nyt vaikka sinä aikana, kun me ollaan tehty tätä sarjaa, niin sinäkin aikana on ollut kaikennäköistä hässäkkää, esimerkiksi vaikka COVID, niin nyt kun me ollaan laskettu tällainen suhteellisen lyhyt aika, koska meillä kumminkin 22 oli pelkkää laskua, niin voisi kuvitella, että silloin olisi alkanut jengiltä vähän niin kuin jo loppuu huumori ja ei enää oikein maistu koko osakehomma ollenkaan, mutta nyt kun meillä on tämmöinen suhteellisen lyhyt lasku, niin silti jengi on niin kuin täysin niin kuin hätää kärsimässä, että eikö tästä tulekaan mitään. Miten tämä onkin niin jotenkin ihmeellisesti mennyt tällaiseksi tämä touhu, että ei kestetä edes niin kuin tämän tyyppisiä laskuja? Hyvä kysymys, ja ei kestä ammattilaisetkaan. Nimittäin kun katsotaan tätä Bank of American tekemää tämmöistä rahastonhoitajien sentimenttikyselyä, ja tässä tosiaankin yhdistyy se, että mitä siellä oikeasti tehdään siellä heidän rahastoissa, eli katsellaan noita osakepainoja sekä käteispainoja ja muutamaa muuta tekijää, ja niistä kerätään tämmöinen sentimenttiindeksi, niin täällä ollaan myös aivan ääriarvoissa. Eli tätä kyselyä kun kerätään kuukausittain, niin tämä on 5. matalin sentimenttilukema koko tämän kyselyhistorian aikana. Ja siellä tosiaankin on IT-kuplan puhkeamista, finanssikriisiä, sitten tuolla on 2019 ja sitten 2022 karhumarkkina on noin 4 muuta, kun ollaan oltu yhtä heikoissa sentimenttitunnelmissa. Ja tämäkin on toinen tämmöinen sentimenttikysely, mitä mä oon tosi tarkasti seurannut tässä viimeisen 10 vuoden aikana ja kerännyt jonkun verran dataa tästä. Ja tässä mä oon tosiaankin katsonut myös niin kuin kuukausitasolla, että milloin tehdään aina näitä matalimpia pohjia ja mitä osakemarkkina on tehnyt silloin. Ja mulla on tässä seuraavalla slaidilla merkattuna se, että missä toi rahastonhoitajien sentimentti saavuttaa sen hetkisen pohjansa aina. Ja kuten nähdään, niin ne on aika usein aika lähellä sen markkinan pohja tai semmoisessa kohdissa, kun tässä kuukausigraafilla seuraavien kuukausien aikana nähdään jo vahvaa nousua sieltä pohjista. Et ehkä niin kuin isoin ero tuonne varsinaiseen pohjaan niin on nimenomaan tuolla finanssikriisissä, missä silloin syksyllä, kun nämä isot pankit kaatui Jenkeissä, niin saavutettiin näiden sentimenttikyselyiden pohjia, vaikka osakemarkkina SP500 osalta pohjasi vasta sitten seuraavan vuoden maaliskuussa. Ei siihenkään toki ollut kuin 5 kuukautta enää aikaa, ja se oli hyvä ostopaikka niin kuin pidemmässä juoksussa, mutta tässä nähdään, että tuossa voi olla niin kuin eroa kuitenkin. Mutta usein se ero on ennemminkin niin, että ollaan joko jo nähty ne pohjat, tai ollaan just siellä pohjissa silloin, kun sentimentti on jopa näiden ammattimaisten rahastonhoitajien näkökulmasta kaikista heikoin. No mutta sitten siihen tuloskauteen, mitä lupailtiin jakson alussa, ja tällä hetkellä tuloskausi käy kuumana, ja ehkä täältä nyt sitten löytyisi kumminkin se valo sinne tunnelin päähän, koska kaikki muut tuntuu tällä hetkellä niin synkältä. Kyllä. Nyt tarvittaisiin tosiaankin yrityksiltä semmoista kommenttia, että heidän näkymät ei ole heikentynyt hirveästi tämän kauppasodan seurauksena. Ja mielenkiintoista nähdä, koska osa yrityksistä on niin kuin jo pikkasen kommentoinut sen suuntaan, että kyllä tässä niin kuin tulee vaikutuksia, ja vaikka niin kuin ruotsalaiselta Hexagonilta, isolta teollisuusyhtiöltä, niin saatiin jo tulosvaroitus kanssa kauppasodan takia, mutta ehkä ei vielä olla niin kuin saatu isossa kuvassa kuitenkaan niin kuin semmoista hyvää hunchia siitä, että mihin suuntaan ollaan menossa tuon kauppasodan suhteen, ja toki myöskään yritykset ei sitä ihan tarkkaan tiedä. Mutta seuraavan vähän yli viikon aikana niin suurin osa merkittävistä tuloksista tulee julki, eli mielenkiintoisia tulosjulkistuksia tällä viikolla Suomen puolelta, ja sitten tosiaankin tuo supertulospäivä Suomen ja Ruotsin osalta tuossa ensi viikon tiistaina, kun nähdään Fortumia, Nestettä, Finnairia, Keskoa, YIT:tä, Kalmaria, Reveniota muun muassa. Ja Jenkeissä tosiaankin tällä viikolla raportoi nyt tiistaina, kun kuvaillaan, niin Tesla,
markkinan sulkeutumisen jälkeen. Sieltä on luvassa ainakin niin kuin tämän ykköskvartaalin tuloksen näkökulmasta heikoin tulos moneen vuoteen. Eli se tosiaankin noiden tuotantoseisokkien takia tulee olemaan erittäin heikko se tulos ja nojaa taas vahvasti siihen, että mitä luvataan tulevaisuudesta. Torstaina nähdään sitten Googlelta eli Alphabetiltä tulosta. Ja ehkä siellä taas sitten niin kuin keskitytään vahvemmin siihen, että mikä se on se tekoälyn tulevaisuus, koska tuntuu siltä, että noi tekoälyn harjalla ratsastaneet yhtiöt viime aikoina, niin on kyllä laskenut todella vahvasti. Ja jos niin kuin miettii omasta näkökulmasta näitä vaikutuksia, että miettii kauppasotaa, miettii mitä tekoäly tulee tekemään seuraavien vuosien aikana, niin vaakakupissa pitäisi alkaa painamaan ehkä enemmän kuitenkin se tekoäly, millä on aivan valtavia transformatiivisia mahdollisuuksia ja vaikutuksia tuonne markkinaan. Ja tämä kauppasota on ehkä ennemminkin tämmöinen ohimenevä vaihe tässä taloudessa ja tässä Trumpin toisen kauden alkupuolella. No nyt kun sentimentti on niin kehno, niin mitä markkina nyt oikeastaan odottaa tältä tuloskaudelta? Mitä analyytikot on mieltä, että miten nämä tulosennusteet on elänyt tässä? Jos tuossa vuoden vaihteessa vielä ajateltiin, että tässä ykköskvartaalin tuloksena raportoitaisiin semmoista jopa yli 10% tuloskasvua, niin ne ennusteet on nyt laskenut sen verran, että toi odotus on 7,2% tällä hetkellä. Ja periaatteessa sekin on aika hyvää kasvua, ja etenkin jos päästäisiin siihen tilanteeseen, mihin yleensä päästään, eli että ne tulosodotukset ylitetään, niin päästäisiin kuitenkin aika mukavaan kasvuun tässä ykköskvartaalin aikana. Toki tämä on periaatteessa aikaa ennen sitä kauppasotaa, ja siinä mielessä ehkä se niin kuin mielenkiintoisempi tarkastelukohta on sitten kakkoskvartaali sekä koko vuosi ja kuinka ne tulosennusteet on elänyt. Ja tässä nähdään sitten taas tämän koko vuoden osalta, että kuinka toi koko vuoden osakekohtainen EPSI-ennuste on lähtenyt laskuun. Ja nyt ei kannata välttämättä hämääntyä tästä graafista ja tästä skaalasta, koska tässä tosiaankin, vaikka tämä näyttää tosi rajulta tämä lasku, niin tämä on alle 5%, mitä se tulosennuste ollaan reivattu alaspäin tässä periaatteessa viimeisen puolen vuoden aikana. Eli ei hirveän dramaattista, mutta niin kuin näkyy, että periaatteessa koko ajan sitä ollaan tuotu alaspäin. Toki jos tämä jatkuu niin kuin pitkään tämän tulosennusteen reivaaminen alaspäin tämänkin vuoden aikana, niin mikä se kasvu sitten on, mikä lopulta toteutuu. Voidaan tarkastella tätä myös tämmöisenä vuosipalkkeina, niin tässä periaatteessa näkee kuitenkin, että tämän vuoden tulosennuste edelleenkin on 10% korkeampi kuin missä oltiin viime vuonna. Ja sitten se vielä kiihtyy se tuloskasvu, kun mennään tuohon ensi vuoteen. Eli siellä on vielä 13,9% sitten suhteessa tämän vuoden ennätystuloksiin. Eli edelleenkin riippumatta kauppasodasta, niin odotetaan erittäin vahvaa tuloskasvua tälle vuodelle. Et toki ne ennusteet oli siellä melkein 15% tälle vuodelle, mutta nyt on reivattu alaspäin tuohon 10. Ja varmasti nyt ensimmäisen kvartaalin tuloksien yhteydessä toivotaan niin kuin jonkunlaista ohjeistusta näiltä yhtiöiltä, että mihin suuntaan nämä tulosennusteet tästä lähtee elämään. No nyt kun Mag 7 on vienyt markkinaa sekä sitten näitä tuloksia ylöspäin tässä viime vuodet, niin miten sitten muut firmat? Onko ne edelleen ihan tuloksentekokykyisiä? Tämä on tosiaan mielenkiintoinen huomio, että vaikka on tämmöinen epävarma tilanne, niin edelleenkin tulosennusteissa tälle vuodelle odotetaan aika vahvaa kasvua myös niin kuin laajalla rintamalla niille 493 muulle yhtiölle. Eli ei ole pelkästään Magnificent 7 markkina, vaan niin kuin vahvinta tuloskasvua näiltä muilta yhtiöiltä. Viimeisen oikeastaan 4 vuoteen olisi edelleenkin ennusteissa. Nyt kun tuloskausi käy kuumana ja siellä löytyy varmasti paljon hyviä pelipaikkoja, niin tässä ihan pari hyvää vinkkiä tuolta Nordnetin palvelusta. Uusia uudistuksia, mitä nyt on tullut teille kaiken näköisille pörssiveivarille ja kikkailijoille. Eli meillä on USA:n premarkkina auennut, eli pystyy jo kello 14 alkaa ruveta käymään kauppaa. Siinä saa 2,5 tuntia oikeastaan lisää peliaikaa sit sen suhteen, että milloin niillä jenkkiosakkeilla voi käydä kauppaa. Niin mitä hyviä ja huonoja puolia tässä on? No tosiaankin selvä hyvä puoli on se, että pääsee tekemään kauppaa jo sinne pre-markettiin, eli jos on tarve myydä, ostaa, niin pääsee siihen niin kuin pre-market-kaupankäyntiin kiinni, mihin aikaisemmin ei ole päässyt. Se on todella hyvä ominaisuus mun mielestä semmoiselle yhtään aktiivisemmalle sijoittajalle, että on mahdollisuus tehdä kauppaa niillä omistuksilla jo aikaisemmin. Ja etenkin just vaikka niin kuin tuloskaudella osa yrityksistä kertoo tuloksestaan nimenomaan ennen markkinan aukeamista. Se on aika usein niin kuin justiinsa tuossa 2 jälkeen, jolloin periaatteessa pääsee ikään kuin sen tulosjulkistuksen jälkeen nopeammin tekemään kauppaa, kun jos joutuisi odottaa sinne pörssin aukeamisen asti kello 16.30. Se huono puoli on ehkä se,
että kuitenkin pre-marketissa se kaupankäyntivolyymit on pienempiä, eli periaatteessa jos miettii sitä tarjouskirjaa, niin se on yleensä tyhjempi, eli täytyy ottaa huomioon tarkemmin se, että millä tasolla siellä tekee sitten kauppaa. Eli yleisesti ottaen voi sanoa, että osto- ja myyntilaidot on kauempana toisistaan, eli ikään kuin se spreadi on suurempi ja sitä kautta ikään kuin spreadia voi ajatella myös kustannuksena, että niin kuin, ja se pitää ottaa huomioon siellä, kun tekee kauppaa. Et tietenkin mitä isompi yhtiö ja mitä likvidimpi yhtiö se on, niin sitä pienemmät spreadit yleensä on siellä pre-marketissakin, mutta etenkin jos mennään sinne vähänkään pienempiin yhtiöihin, niin se on todella tärkeää ottaa huomioon sitten kaupankäynnissä. Ja sitten toinen ihan magea uusi ominaisuus on se, että tämmöisiä uusia algoritmisia toimeksiantotyyppejä on tullut. Siellä löytyy T-vappia, V-vappia ja sitten tämmöisiä likviditeettiä etsiviä toimeksiantotyyppejä. Et käytännössä V-vapin ja T-vapin osalta se kaupankäynti hajautuu. V-vapin kohdalla se menee volyymin perusteella ja T-vapin kohdalla sitten ajan perusteella. Mitä hyötyä tämmöisestä on? Nimenomaan silloin, jos sulla on suurempia toimeksiantoja, eli kun mennään vähintäänkin 5-numeroisiin, ehkä 6-numeroisiin summiin, mitä ei pysty toteuttamaan saman tien siinä tarjouskirjassa sieltä osto- tai myyntitasoilta, mitä siinä on ensimmäisenä nähtävissä, niin silloin sitä voi suuremmista toimeksiannoista hajauttaa näin, että algoritmi toteuttaa sitä sitten ja saa ikään kuin sen aika keskimääräisen hinnan sieltä markkinalta sitten sille toimeksiannolle ilman, että joutuu tekemään isoa määrää sitten näitä osto- tai myyntitoimeksiantoja sille omalle kaupalleen. Ja nykyään sitä likviditeettiäkin on helpompi löytää, koska on lisätty näitä tämmöisiä uusia vaihtoehtoisia markkinapaikkoja, koska kaikki toimeksiannothan ei löydy välttämättä siitä tarjouskirjasta, vaan löytyy myös tämmöisiä pimeitä markkinoita, että siellä on vaikka tämmöinen dark pooli, mistä sitten voi löytyä lisää likviditeettiä, niin mitä hyötyä nyt sitten tämän tyyppisistä erilaisista markkinapaikoista? Nimenomaan, kuten tuosta voi jo päätellä, niin jos kaikki toimeksiannot, mitä sieltä markkinoilta löytyy, niin ei välttämättä löydy suoraan siitä tarjouskirjasta, vaan löytyy näitä vaihtoehtoisia markkinapaikkoja, niin voi saada toteutettua parempaan hintaan sitä isompaa toimeksiantoa tästä johtuen. Eli näille löytyy siis aikansa ja paikkansa ja varmaan sitten myös siellä ruudun toisella puolella jotakuta kiinnostaa nämä tämän tyyppiset toimeksiantotyypit, varsinkin isompia summia pyörittävillä, niin pistetään tuonne kuvauskenttään sitten linkkiä, niin pääsee lukemaan niistä vähän lisää. Mutta eiköhän lähdetä katselemaan vielä salkkuja loppuun. Viime viikolla ei katsottu salkkuja, mutta sieltähän tulikin sitten heti välitön palaute, että miksi ei katsottu salkkuja. Toki ne löytyy aina, jos menee Nordnetin palveluun, laittaa hakukenttään vaan Tuomas Tuominen tai Jukka Lepikkö, niin sieltähän löytyy sitten meidän salkut, että niitä voi katsoa myös ihan milloin haluaa, ei pelkästään TC:n kautta. Mutta kurkitaan nyt sitten ihan yhdessä kaikki tässä näitä meidän salkkuja, niin sulla Jukka on, niin kuin tuossa aikaisemmin taisit mainitakin, niin dollarin myötä, niin oot ottanut sitten vähän turpaa ja oot indeksiä jonkun verran jäljessä. Kyllä. Mä oikeastaan listailin tuohon noita tekijöitä, mitkä on eniten vaikuttanut tähän salkun tuottoon nyt tässä viimeisen parin vuoden aikana. Eli tosiaankin ensimmäinen on toi, minkä jo äsken sanoit, dollarin arvonlasku. Ja sitten siellä on yksi tämmöinen huono viputuotetreidi, mikä siis tapahtui siinä huhtikuun alussa. Eli meillä oli se paniikki torstai, paniikki perjantai, joka jatkui siihen vielä paniikki maanantaihin. Niin itse olin istunut käsieni päällä ja olin ottamatta viputreidejä siinä isossa markkinalaskussa ja tässä vaiheessa ollaan siihen perjantain loppuun mennessä laskettu 17% SP5 puolella sieltä huipulta. Ja itse ajattelin, että se on vaan ajan kysymys, että milloin näitä asioita lähdetään liennyttelemään. Ja sen takia otin sitten perjantain päätteeksi longitreidin tuonne indeksin puolelle, koska ajattelin, että tässä tuskin enää ihan hirveän monta prosenttia lasketaan. Kävi kuitenkin niin, että se viputreidin stoppari oli just sen verran ylhäällä, että siihen tultiin sitten vielä sen ison maanantailaskun seurauksena osumaan. Ja tämä oli varmaan isoin viputuotitreidi, mikä mulla on ollut tuolla Traders Club-salkussa. Et sanoin vuoden alussa, että pyrin pikkasen ottamaan isompia treidejä tänä vuonna, ja nyt se kostautui sillä tavalla, että se meni stoppiin aika lähelle sitä maanantain pohjaa silloin, kun vielä maanantaina se lasku valitettavasti jatkui silloin. Et käytännössä niin kun yhdestä päivästä jäi kiinni se, että olisi saanut sen pohjan kiinni sieltä, koska se ei paljosta jäänyt loppupeleissä enää kiinni. Ja se oli 6% koko salkun arvosta, eli periaatteessa se menetettiin kokonaan siellä, kun jos sen olisi, nyt voidaan jossitella, ottanut silloin seuraavana päivänä, eli silloin maanantaina, ja se ei olisi mennyt stoppiin, ja se olisi siinä heti sen viikon aikana noussut sen 200%. Niin jos ajatellaan näin, että siitä olisi voinut saada 12%, mutta menetettiin 6%, eli periaatteessa jopa 18% heitto siellä salkun arvossa, mikä käytännössä olisi ollut mahdollista tehdä, kun olisi vielä yhden päivän istunut käsillään. Niin, eli nyt sitten vaan rupeat nakuttaa voitollisia treidejä ja kovaa ajoa, niin lähtee tavallaan salkku kiitoon, koska sulla on myös vivutettu toi salkku aika pitkälti tällä hetkellä, eikö niin? Kyllä, ja se kyllä kuvastaa sitä näkemystä, että
pysyttäisiin sen paniikkimaanantain pohjan yläpuolella, koska salkussa tosiaankin on aika paljon vipua tällä hetkellä käytössä, ja vaatisi sitä, että siellä olisi myös sit niitä hyviä yhtiöitä, että sitten osittain vaikka on tämmöisiä niin kuin kaikista suurimmista yhtiöistä, niin vaikka Amazoni, niin voidaan katsoa Amazonin graafi, niin eilen se on valunut jo aika lähelle sitten taas toissa maanantain pohjaa. Eli siinä mielessä siellä on kyllä niin kuin pikkasen haasteita ollut tuossa salkun puolella tänä vuonna, ja niin kuin ehkä toi muutos, että aletaan ottamaan pikkasen isommalla vivulla ja vähän isompia positiokokoja, niin ei ole ainakaan toiminut nyt tämän vuoden markkinassa, mitä tuolla jenkkipuolella on nähty. Mutta huolimatta siitä, että tuossa on ollut aika paljon näitä syitä, että minkä takia salkku olisi voinut tulla aika paljonkin alas, niin loppupeleissä tämä niin kun on ehkä kuitenkin vielä torjuntavoitto, tämä nykytilanne, missä ollaan. Ja loppupeleissä, jos nähtäisiin vahvaa elpymistä tuolla, niin tässä on niin kuin monta tekijää, jotka aika nopeastikin kyllä salkkuun nostaa sitten vaikka tuonne plussan puolelle. Et kuten käytiin tuossa aikaisemmin läpi, niin täällä on varmaan niin kuin aika paljon meitäkin seuraavia sijoittajia, joilla se markkinanlasku, että se dollarin arvon heikentyminen, sekä vielä ehkä sitten se, että siellä on saattanut olla niitä korkeamman betan yhtiöitä tai näitä tekoälyliitännäisiä yhtiöitä, teknologiayhtiöitä, jotka on laskenut vielä enemmän kuin markkinaan on tullut. Jos siellä on vaikka ollut Nvidiaa tai Teslaa, niin katsoo, että paljon ne on tullut vuoden alusta alaspäin. Et siellä voi olla aika ikäviäkin lukemia joidenkin jenkkisijoittajien salkuissa tällä hetkellä. Mutta sulla on sopivan hajautettu salkku tuohon yhteen osakkeeseen, mutta Bitcoin on tuottanut ihan ok tässä viime aikoina kuitenkin, että ei ole tullut semmoista niin kuin isompaa damakea, vaikka myös se euron vahvistuminen näkyy kyllä tässä sijoituksessa aika selkeästi. Joo, yksinkertaiselle miehelle yksinkertaiset sijoitukset, että ei siellä ole kuin yksi lappu ja tavallaan helposti seurattava osake siinä mielessä, että firman tarkoitus on ostaa vaan mahdollisimman paljon bitcoinia taseeseen. Sen jälkeen sitten voidaan spekuloida sitä, että onko se fiksua vai ei, ja tehdäänkö niillä bitcoinilla mahdollisesti jotain, löytyykö sieltä joku oikeakin bisnes sitten jatkossa, mutta tällä hetkellä niin tämä on vaan hirveän helposti seurattava, ja ei paljon tullit ja muut paina, kun pistetään vaan bitcoin taseeseen ja odotellaan tavallaan sitä, että bitcoinin arvo nousee, ja ehkä niillä sitten jossain vaiheessa voidaan ruveta tekemään, esimerkiksi perustaa jotain bitcoin-pankkia tai jotain muuta vastaavaa, mutta semmoisen mielenkiintoisen huomion tein tuossa viikonlopun aikana, että ilmeisesti Eurooppaan olisi tulossa oma MSTR, eli Bitcoin Treasury AB, missä sen ideana on vaan haalia bitcoinia taseeseen niin paljon kuin sielu sietää. Ja osahan näistä on toiminut aika hyvin, että ainakin onko se Japani listattu se Metaplanet, se on noussut aika nätisti kanssa. Joo, ja GameStop itse asiassa kans ilmoitti, että he otti myös tämän, tai heillä on nyt mahdollisuus lähteä haalimaan bitcoinia taseeseen. Mä en tiedä, että onko heillä niin kuin tarkoitus tehdä jonkinnäköinen täyskäännös koko tämän niin kuin pelikauppabisneksen osalta ja siirtyä täysin bitcoin-hommiin, vai onko se nyt sitten vaan lisä tähän jo nykyisen liiketoiminnan päälle. Mutta ehkä näistä esimerkkeistäkin huomaa sen, että enenevissä määrin bitcoinia aletaan hankkimaan tuonne yhtiöiden taseisiin. Joo, kyllä. Ei se niin kuin huonompi betsi ole siis, että jos näkee sen bitcoinin arvon säilyttäjänä, ainakin jonkinlaisena sellaisena, niin ei se ole huono idea mun mielestä laittaa ainakaan osaa käteisestä tai kassasta myös niin kuin firmojen osalta sinne bitcoinin puolelle. Toivottavasti tämä kurkistus salkkuihin nyt ainakin vastasi joidenkin näihin vierotusoireisiin, mitä oli siellä kommenttikentissä ilmeisesti havaittavissa. Me ollaan viikon päästä taas vähän viisaampia, kun tuloskausi kiitää kovaa vauhtia eteenpäin ja puidaan näitä asioita taas sitten ensi viikolla ihan normaaliin tapaan, joten ei muuta kuin pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, Nuunetin somekanavat seurantaa ja nähdään ensi viikolla. Hyviä treidejä. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.